Werner Wegman on Suomen ensimmäinen olympiavoittaja. Hän voitti Ateenan välikisoissa 1906. Ateenan välikisoja ei nykyään enää pidetä virallisina olympiakisoina, koska ne olivat ensimmäisten olympiakisojen kymmenvuotisjuhlakilpailut, mutta onneksen Wegman voitti myöskin kultamitali Lontoossa 1908, joten hän on virallisestikin Suomen ensimmäinen olympiavoittaja. Tuo matka Ateenaan 1906 oli aika aika erikoinen. Wegmanillahan oli matkaseuranaan Werner Järvinen ja Heikki Olman ja Uno, Uno Hegman sekä tehtailija Axel Liljefors. Tosin Liljeforsista ei paljon hyötyä ollut, koska hän Ateenassa keskittyy lähinnä nähtävyyksien katseluun, mutta matkalla kun Suomesta lähtivät, niin Berliinissä kävi jo selväksi, että matkakassa oli, oli, liian pieni ja Wegman ainoana kielitaitoisena sitten lähti järjestelemään asioita ja hän sai hoidettua koko porukalle kolmannen luokan kiertomatkan, jossa, joka meni Itävalta, Itävalta ja Serbian kautta Turkkiin ja Saloniki kuului silloin, silloin, Turkkiin. Salonikissa tuli hiukan ongelmia ennen, ennen Ateenaan pääsyä, koska passeja ei oikein ymmärretty. Esimerkiksi Werner Järvisestä tuli ihan virallisesti August Nikolaistaat, koska tullimies ei ymmär, ymmärtänyt Järvisen passista mitään muuta kuin, kuin, sen, että koska se oli myönnetty, eli elokuussa August ja missä Nikolaistaat, eli Vaasa. Ja Verne Järvinen ei oikein pitänyt tästä liikanimestään koko sitten loppu, aikana. No Werner Järvinen oli kondukteuri ja, ja matkan jouduttamiseksi Werner Wegman myöskin keksi, että, Werner Järvisestä tehdään Suomen rautateiden kenraalisihteeri, joka auttoi huomattavasti sitten byrokraattisessa Turkissa. No onnellisesti päästiin sitten, sitten kyllä, kyllä Ateenaan, Ateenan kisoihin 06 ja punnituksessa Werner Wegmanilla oli hiukan vaikeuksia, koska hän oli ylipainoinen 85 kilon kilon sarjaan ja ainoa mitä hän keksi sitten, hän otti painitossut pois, pois jalastaan ja läpäisi punnituksen. No, ongelma oli se, että kilpailu piti suorittaa siinä asussa, missä oli punnituksen läpäisyt, joten Wegman paini sitten koko turnauksen paljain, paljain, jaloin ja saavutti siis kultamitalin tosi finaalissa. Hän joutui kyllä selättämään vastustajansa kaksi kertaa, koska tuomarit eivät oikein uskoneet ensimmäistä selätystä, joten, joten, ottelu jatkui, mutta kultamitali, kultamitali kuitenkin onnellisesti Suomeen. 08 sitten Lontoossa Wegman saavutti kultamitalin äh, kukistaessaan finaalissa Yrjö Saarelan ja, ja, tämä on virallisesti Suomen ensimmäinen olympiakisojen kultamitali. Wegmanin ura on aika mielenkiintoinen myöskin sitten jälkeenpäin. Äh, Kisojen jälkeen kymmenluvulla hän diplomi-insinööriksi valmistuttuaan lähti töihin Uralin asbestikaivoksille, josta sitten 20-luvun alussa tuli takaisin, takaisin Suomeen. ja Hän toimi sitten pitkään kaapelitehtaan, eli, eli sitten Nokian toimitusjohtajana ja hänet, hän saa, sai myöskin vuorineuvoksen arvon.